Poltetuista terkatiilistä muurattu savupiippu eli hormi on suosittu vaihtoehto pientaloissa. Muuratuista tiilipiipuista on pitkäaikaisia hyviä käyttökokemuksia. Lisäksi se on pitkäaikainen ratkaisu, jolla on hyvät lämmönvarausominaisuudet. Varaavuus niin tulisijoissa kuin myös savupiipuissa on viimeaikaisten tutkimusten mukaan noussut yhdeksi tärkeimmistä ominaisuuksista. Savukaasuista siirtyy lämpöä piippuun, josta lämpö siirtyy hitaasti takaisin huonetilaan. Varaavuuden konkreettisia hyötyjä ovat käyttömukavuus, asumisviihtyvyys sekä energiataloudellisuus. Pintavaihtoehtoja on useita. Piippu voidaan puhtaaksi muurata, slammata, rapata tai maalata. VTT:n testit ovat osoittaneet muuratun savupiipun täyttävän uusimmat eurooppalaiset standardit palonkestävyysluokissa sekä nokipalotestissä. Tiilipiippuun voidaan tehdä helposti tarvittava määrä hormeja. Hormeihin on myöhemmin helposti avattavissa uusia liitosaukkoja tai vaihdettavissa esimerkiksi sivupelti. Valmiiksi tehtynä sekä yksihorminen että kaksihorminen terkatiilipiippu on kokonaiskustannuksiltaan edullisempi kuin elementtipiippu.